aluksi vaihaa, mistä on kyse. Täältä näin. Kaveri lähtee vetää. Päätyy tänne näin. Tähän asentoon. Okei. Nyt mä näytän aluksi tästä näin. Käännetään vähän. Kun tuutte tähän näin, niin jotta tää olisi hyvä tää positio allaolijalle, se tarkoittaa sitä, että tää jalka pysyy täällä näin pystyssä ja toinen polvi täällä näin maassa. Ensimmäinen mitä teette, niin vaihdatte vaan. Laitattekin tämän polven maahan ja nostatte toisen jalan ylös. Tää polvi kun painatte alas, niin koittakaa painaa se tosta noin. Tänne näin. Mattoa tulee näin. Ja sit nostatte toisen jalan ylös. Tänne näin kaverin pääluokse. Okei? Kiinni, kaveri kädestä näin. Lähdette vetää sitä ylöspäin. Tarvittaessa voi jopa ottaa ihan täältä näin. Että tää hartia pysyy ilmassa. Okei? Astutaan pään yli. Kun olette astunut sen yli, niin yritätte saada tällä kädellä underhookin näin. Okei? Taas kaikista paras. Treenatkaa sille, että saatte joka kerran underhookin. Näin. Sitten tuodaan oma jalka tähän näin koukkuun. Pinnistää se pieneksi hetkeksi näin. Alas. Voi painaa kaveri kättä tänne näin. Sitten siirtää se halaamaan kasvoja näin. Ja painaa kaveri kasvot toiseen suuntaan ja astuu pois. Tuutte tähän näin. Kun olette tullut, niin voitte suoraan ottaa täältä näin. Esimerkiksi käsiluka tai mikä tahansa lopetus teille tulee tosta noin mieleen. Sitten kun lähdet treenaamaan, niin teette sen silleen, että samanaikaisesti kun kaveri vetää, niin reagoitte heti. Näin. Okei. Käsi kiinni. Yli. Underhookki. Jalat tiukkaa kiinni. Käsi alas. Kasvojen edessä. Ja tänne näin. Okei. Aloitetaan tolla noin. Okei. Kaveri vetää. Deep halfiin. Tullaan tähän. Ja sitten se halaakin. Tän näin. Täältä. Siis väliin voi käydä silleen, että toinen saattaa olla vielä tapana, että piilottaa tämänkin käden tälle puolelle näin, jotta ei saa underhookia tosta noin. Ja nyt kun tulee tähän näin, vaikea repiä noita käsiä ylös. Ja vaikka tää kaveri alempi käsi olisi sinne revittävänä, sitten tää käsi saattaa olla semmonen, että ei missään nimessä saa underhookia. Ja silloin totta kai riski, jos nyt tää astuu yli, yrittää liukua sinne, niin kaveri tulee sieltä selkään. Okei? Vähän aikaa laitatte painetta tänne näin alas, tosta. Okei? Sitten astutte taaksepäin tänne ja viette ittenne tänne kaverin niinku lantion luokse. Näin. Vähän kun tulis tohon niinku side smashiin. Näin. Okei? Käännytään vähän, että näkyy. Eli ei silleen, että tää jää tästä näin pystyy, vaan astutte sen suoraan niinku tänne näin. Okei? Jos pystyy, niin laittakaa nilkat vielä näin päin. Okei? Mikäli mahdollista. Paino alas. Avaatte omaa polvea tänne sivulle näin. Kova prässi. Täytyy olla lantio päällä ja jonkinnäköinen kontrolli täältä näin kasvoista. Mutta älkää tekee silleen, että prässäätte liikaa kasvoja, koska paino täytyy olla täällä lantiolla. Okei? Nyt kun te avannut polve, niin lähdette potkaseen jalkaa vapaasti. Kun on tullut vapaaksi, nostatte tämän yli täältä näin. Ja sit ohitatte tälle puolelle näin. Okei? Ja kerran vielä. Tulee tähän, näin. Ja tässä on se juttu, että tää käsi täällä näin piilossa. Painatte tuosta alas vaan, nyrkki suoraan tuonne kaverin kaulaan, astutaan taaksepäin ja sitten työnnätte itteenne tänne näin, että saatte polven tänne näin taakse. Jos pystytte, niin viekää tosta välistä kantapää läpi. Se ei ole koko maailma, jos se ei mene siitä, mutta hyvä, jos sen saa tähän näin. Okei, alhaalla tuodaan kättä tänne kasvojen eteen, avataan polve ulospäin. Roolataan jalat. Tuodaan nilkkaa tänne näin päälle. Voi aluksi tuoda tuolta ja sitten toisen, jos haluaa varmistaa. Ja sen jälkeen vasta siirtyy tänne näin kohti sivusidontaa. Okei, kokeillaan. On deep half guardissa. Ja hyvä idea allaolijalta on se, että kun te vedätte deep half guardia, niin on se, että nyt kun jalat on molemmat maassa, niin sä pusket ittees tänne päin. Mikä tekee sen, että mun paino tulee enemmän tälle jalalle, mun on vaikea nostaa sitä ylös. Täältä näin. Okei, totta kai mä voin, että mä pusken takaisin, että se menee jatkuvasti tämmöiseksi edestakaksi menemiseksi. Mutta jos syystä tai toisesta ei pysty tuomaan tätä jalkaa ylös, niin tarttukaa kiinni tuolta noin kaveri kauimmasta polvista. Laitatte käden tänne näin maahan ja vedätte nää alas. Okei? Ja nyt te avaatte täältä näin. Katsokaa, tässä ei tule sitä, että painaisi tämän polven alas ja nostaisi toista. Te pystyy jatkuvasti samassa asennossa. Näin. Tuutte pään yli ja istutte tähän aika lähelle kaverin hartiaa. Nyt vaihdatte käsien paikat. Näin. Ja sitten tää käsi menee tästä näin kaverin lantion edestä maahan asti. Näin.
jos saatte sen maahan, edelleen prässaatte alas, nousette ylös ja käännytte toiselle puolelle, niin se muuttuu underhookin. Ja teette knee slidin ja siitä sitten sivusidontaa. Eli tänne näin, kiinni polvesta, näin, raahaatte sen tänne toiselle puolelle. Käyttäkää kättä täällä näin jatkuvasti hyväksi. Nyt kun tuotte tämän jalan yli, niin älkää jättäkö hirveästi ilmaa siihen, että yrittää niinku tällä tavalla astua. Näin. Vaan te haluatte, että te pääsette tälle puolelle teidän ehdoilla, eikä sille, että toinen onnistuu viemään pään tonne. Ja tähän näin, sit koko ajan paljon painoa tossa noin päällä. Ja mä istun nyt mun oikealla kankulla. Näin. Kädet vaihtuu ja sitten katsotte, että missä kaveri käsi on, koska te haluatte saada underhookin. Se täytyy mennä tuosta edestä ja yleensä jos lyö tuohon mattoon kiinni, mä tiedän, tuolla noin näette sitten, vaikka kaveri käsi on täällä näin, niin jos mä pystyn hyppäämään yli, niin se muuttuu underhookiksi. Näin, mä takas päälle, nyt se käsi jo sukeltaa tonne noin, sitten astuu tähän yli ja teette teidän oma knee slide ohituksen, niin kuin te itse parhaimmaksi näette. Okei, selvä.